Ja näin ollaan päästy Fuengirolan rannalle. Ollaan tässä Fuengirola Beachillä ja ilo on haastella Ville Virtasen eli Daruden äitiä Merja Maasola. Morjesta Merja. No morjesta. No nyt pitää ihan nyt luntata, koska Villen elämähän on ollut aika vauhdikasta. Keskustellaan vähän muusta aikaisemmin, mutta Ville on ollut 60 maassa, tehnyt 5 albumia, 10 remiksejä eri artistien kanssa, 13 singleä. Ja mikä se onkaan sitten se tunnetuin biisi, mikä Villellä on? No täällähän sitä rannallakin on Sandstorm. Kyllä, hiekkamyrskyä. Ja yli 180 miljoonaa YouTube-soittoa ja sitä yli 150 miljoonaa Spotify-soittoa, että poika tunnetaan vissiin maailmalla. No, ainakin kappale tunnetaan. Joo, kyllä mä luulen, että Villekin tunnetaan siellä instrumentaalin puolella, että se on kova, kova Ville mennyt maailmalla. No, miten, minkälainen pikkumies Ville on ollut? Ville on ollut aina semmoinen jalat maassa -tyyppi, tosi kiltti ja ei edes murrosiässä ollut ongelmia. Hän on aina huolehtinut asioistaan itse ja on siitä tiennytkin, että kyllä se tuolla maailmalla pärjää. Hyvää kielitaitoa ja todella semmoinen helppo lapsi. Jep. Perheeseen kuuluu muitakin lapsia. Minkälainen perhe Villen ympärillä on? Villellä on pikkuveli Mikko, 5 vuotta nuorempi. Ja Mikko on sitten taas ollut ihan täysin toisenlainen. Eli kun on selkänsä kääntänyt, niin poika on hukassa. Eikä siis ole huolehtinut mistään mitään ikinä. No nyt se toivottavasti jo rupeaa olemaan aikuinen, kun melkein 40. Sitten on vielä pikkusisko, 33-vuotias Sanni. Ja hän on näiden poikien välistä sitten, että on vähän niin kuin molempia. Okei, se kuulostaa ihan hyvälle. No miten nämä lapset tuli nuorempana toimeen keskenään? No tulivat toimeen, välillä haarukat lenteli ja varsinkin Mikko siinä se keskimmäinen, niin kiusas nuorempaansa ja vanhempaansa. Tulivathan ne totta kai toimeen, mutta ihan sitä normaalia tappelua. Kyllä. No miten nyt kun Ville on ollut tuolla maailmalla paljon ja äänessä, niin onko perheessä muuten musikaalisuutta? No juu, täällä rannikolla varsinkin Mikko tunnetaan Mikona, koska se mistä me ollaan kotoisin, niin siellähän aina lyhennetään nämä kaikki sanat ja tiputetaan nämä toiset konsonantit pois, että se on aina ollut Miko. Ja Mikollahan on se laulu, se on se meidän perheen laulaja, mikä laulaa sitten, tekee keikkaa siellä sun täällä, mutta niin kuin harrastuksena ja Sanni on kans tosi musikaalinen, mutta hän ei ole halunnut tehdä sillä asialle niin kuin mitään. Lauleskelee omaksi ilokseen ja muidenkin iloksi välillä aina. No entäs äiti? No äitielämä on musiikki kuulunut oikeastaan koko elämän. Mä oon silloin nuorena ollut soittokunnassa, soittanut klarinettia. Ja mikä jäi sitten tämän aikuisen elämän myötä. Mutta sitten tuossa myöhempinä vuosina, eli sanotaan nyt semmoinen reilu 15, ei kun vajaa 20 vuotta sitten, niin kun muutin omilleni, eli erosin lasten isästä, niin mä innostuin laulamisesta. Mä lauloin 5 vuotta Suomessa kuorossa ja rupesin vetelemään karaokea myöskin silloin ja lauleskelemaan itsekin muutenkin. Ja nythän se on mun elämän työni oikeastaan tää karaoke. Niin, eli täällä aurinkorannikolla useammassakin paikassa olen käynyt laulamassa karaokea sinun vetämänä. Joo, se on tämänhetkinen semmonen päätyö. No kyllähän ravintolahommia mä täällä muutenkin oon tehnyt ja kaiken näköistä muutakin, mutta tällä hetkellä se on se päätyö. No entäs isä, onko isässä musikaalisuutta? Isän suvussa on tosi paljon musikaalisuutta, että sehän tulee sieltä molemmin puolin. Eli sitä löytyy? Joo, isä ei ole koskaan laulanut, mutta mä muistan hänen isänsäkin laulo ja hänen isänsä sisarukset kaikki niin kuuluu johonkin kuoroon tai bändeihin tai johonkin. Että kyllä sitä musiikallisuutta löytyy niin kuin molemmin puolin. No miten se Villa Virtanen, meidän Darude, niin minkäs näköinen opiskelija hän on ollut? Tai koululainen, lähdetään sieltä. No hän on ollut semmoinen oma toiminen, että ei ole koskaan tarvinnut patistaa läksyjen tekemiseen, että päinvastoin on välillä joutunut vähän himmaamankin sitä, että kun otti niin tosissaan sen ja
No ei sillä lailla, että olisi pelkästään istunut siellä kirjojen vieressä. Kyllä hänellä oli sitten nämä musiikkihommat silloin ihan nuoresta alkaen jo. Mutta hän on se meidän perheen, mitä sanottiinkin, että Villestä tulee professori ja Mikosta tulee helppo Heikki. Elikkä siitä voi päätellä, että millainen opiskelija hän on ollut. Okei, elikkä on hyvä opiskelija, todennäköisesti ihan ahkera ja tunnollinen. Joo, kyllä. 4 L, kielistä. No se on erittäin hyvä suoritus ja siinä on varmasti tarvittu isät ja äidit tukijoukkoihin, että on jaksettu pakertaa nämä kouluajat läpi. No joo, tukijoukkoihin, mutta ei ole niin kuin mitään apua siinä kohtaa ollut. No entäs minkä näköisiä harrastuksia Ville olet vienyt tai ollut? Ei ole, silloin nuorempana ei ole tarvinnut viedä mihinkään, asuttiin jääkiekkokaukalon vieressä. Et lapset on kaikki kasvanut luistimet jalassa. Okei, eli nythän ne voitaisiin pyytää tänne Feeralle luistille meidän kanssa siinä tapauksessa. Joo, rullaluistimilla. Kyllä. No entäs nyt kun lähdetään menee eteenpäin, nousu oli aika huima, kun lähdettiin, Ville lähti liikkeelle, kun se löydettiin tämä hiekkamyrsky-biisi sieltä. Niin miten tämä on sun mielestä vaikuttanut Villeen ihmisenä? Ei se varsinaisesti ihmisenä ole vaikuttanut muuten, mutta tietysti tämä itsevarmuus on tullut lisää. Mutta hän on se sama poika, mikä hän on ollut aina. Eli edelleenkin on vanhatkin ystävät on tosi tärkeitä ja hän mahdollisuuksien mukaan tapaa heitäkin. Ja kukaan ei voi sanoa, että hän olisi ylpistynyt. No entäs, onko äiti päässyt Villen keikoille? Kyllä. Äitihän oli Israelissakin keväällä Euroviisuissa. Nimenomaan. Tämä oli tätä minä ajoin takaa. Että. No millä se tuntuu, kun oma lapsi kiipeää sinne lavalle ja lähtee esittämään? No tietysti sitä äiti jännittää varmaan paljon enemmän kuin poika itse. Mutta on se aina hienoa. Se on todella hienoa. Ja kun ei sitä vielä näinkö 20 vuoden jälkeen, niin se on se mun oma lapsi vaan. Nimenomaan, eli 5.12. niin on ollut Villen ensimmäinen konsertti ja se on siitä on nyt tasan 20 vuotta tuli tossa, niin se on aika pitkä ura ja miten Villen tapaamiset, milloin kerkettekö te nähdä? No minähän asun täällä Aurinkorannikolla ja Ville asuu Suomessa tällä hetkellä, he on ollut jo 5-6 vuotta asuu Halikossa ja sehän kiertää tuolla pitkin maailmaa edelleenkin. USA on vissiin aika tuttu paikka. Joo, on. Että kesäaikaan, kun ollaan Suomessa, niin silloin nähdään. No onko sulla koskaan tullut mieleen, että mistä kehkeytyi näin valtava biisi, että hän nousi näin maailmanlistalle? Jaa, sitä ei hän tiedä varmaan itsekään sitä. Joo, kyllä sitä on varmasti mietitty ja hän on miettinyt ja muutamat haastattelutkin tuossa kattelin. Lapsia on 3 kappaletta. Villestä on nyt paljon puhuttu. No miten nämä muut, miten näiden elämä menee ja miten äiti on näitä muitakin lapsia sitten tukenut? No Mikkohan on sitten seuraava ja Mikolla on tosiaan se meidän perheen se ääni, minkä on päästänyt julkisuuteenkin. Ja Mikko on tosi tunnettu täällä Aurinkorannikollakin, että hän käy täällä usein ja asui jopa yhden talven, kun oli työttömänä meidän kanssa tuolla. Aina kun hän tulee tänne käymään, niin aina on kauheat tilaukset, että keikkaa sinne ja keikkaa tänne. Ja tosiaan se poika laulaa. No entäs tämä neiti? Tämä neiti. Hänellä on kans se ääni, mutta kun hän ei ole käyttänyt sitä hyödykseen koskaan, siis todella kaunis ääni. Hän on kokkikoulutukseltaan ja valmistui viime keväänä lähihoitajaksi. Vaihtoi ammattia ihan kokonaan. Ja kiertelee siellä nyt syrjäkylissä näiden Eurankunnan kotipalveluhommissa. Elikkä lapsilla tuntuu menevän ihan hyvin. No miten äiti on tukenut ja isä tukenut lapsia ja antanut evät, että näin mennään mukavasti maailmalla? No mä olen yrittänyt kasvattaa heidät pienestä lähtien siihen itsenäisyyteen. Ettei tarvi olla aina hakemassa jääkaapista sitä voileipätarviketta ja kaikkea tämmöistä. Ja mä olen mielestäni onnistunut siinä tosi hyvin, että he pärjäävät kaikki omillaan ja heillä on perheet kaikilla ja että näitä lasten lapsiakin on siunantunut. Niin, eli äiti ja isä voi olla tyytyväisiä, lapset voi hyvin, niin täällä Aurinkorannikolla on kiva viettää sitten tätä aikaa, tätä elämää nyt. Kyllä.
Tämä on se minun ympäristö. No minkä ohjeen sä annat, jos jonkun lapsi lähtee maailmalle? Mitä annat vanhemmalle kättä pidempää, että kuinka suhtautua sen lapsen elämään? No, on tarvittaessa aina apuna, jos tarvitaan. Eli? Ja ei siinä oikeastaan mitään muuta voi tehdä. Sen lapsen on raivattava se oma tiensä ja tehtävä niin kuin hän parhaaksi näkee. Kyllä. Ja nyt me Merja sanotaan sitten varmaan tässä kohtaa terveiset kaikille lapsille. Ja he olivat nimeltään Ville, Mikko, Sanni ja myöskin heidän lapset. Vanhin on Niklas, Mikon poika, on jo 16-vuotias. Ja sitten on Sannilla on Konsta 10V ja Villellä on Max 10V ja Viivi 2V. Eli tässäpä kuultiin Ville Virtasen äidin haastattelu, ei Daruden. Ei. Kun multa kysytään, että oletko sä Daruden äiti, niin mä aina sanon, että en, kun mä oon Villen äiti. Kiitos tästä.